Euroopan ympäristöpääkaupungin kunnian saa vuosittain yksi eurooppalainen kaupunki, joka toimii inspiraationa ympäristöasioissa muille kaupungeille. Olen tullut Lahteen tutkimaan, miksi valinta osui juuri tänne. Kaikki alkoi oikeastaan 45 vuotta sitten. Ennen vanhaan Lahden rannoilla liplattavaan Vesijärveen laskettiin kaikkea. Ja siis todella ihan kaikkea. Yhdyskuntajätteestä teollisuuden liemiin. Järven tila oli kamala. Mutta 70-luvulla alkaneella kovalla työllä lahtelaiset ovat pelastaneet järvensä. Järven puhdistus oli alkusysäys lahtelaiselle ympäristöosaamiselle. Vesijärven mallia on hyödynnetty jo yli 1000 suomalaisen vesistön kunnostuksessa. Lahti on kiertotalouden edelläkävijä. Täällä ymmärretään, että jäte on raaka-aine. Ja kaupungissa kierrätettiinkin jo silloin, kun muualla oli vielä käytössä yhden roskapussin taktiikka. Tarvitsetko muuten apua? Lahtelaiset eivät ainoastaan vähennä jätteiden määrää, vaan myös hyödyntävät syntyvän jätteen tehokkaasti. Muutos ei ole vain sanoja, vaan Lahdessa tehdään joka päivä käytännön ympäristötekoja yhdessä korkeakoulujen, yritysten ja asukkaiden kanssa. Pienetkin teot merkitsevät ja jokainen lahtelainen osallistuu talkoisiin osaltaan. Lahtelaiskotien jätteestä hyödynnetään jo nyt hurjat 99%, ja tavoitteena on olla täysin jätteetön kaupunki vuonna 2050. Suomi haluaa olla hiilineutraali vuonna 2035, mutta Lahti haluaa olla 10 vuotta nopeampi, joten tähtäin on vuodessa 2025. Täällä Kymijärvellä luovuttiin kivihiilen poltosta ja nykyään energiaa tuotetaan bio- ja kierrätyspolttoaineista. Lahti on leikannut kasvihuonepäästöjään vuoden 1990 tasossa jo 70%. Lahdessa monet muutkin tahot pyrkivät hiilineutraaliuteen vähentämällä toiminnastaan syntyviä hiilidioksidipäästöjä. Siksi täällä on muun muassa hiilineutraali sinfoniaorkesteri sekä maailman ensimmäinen hiilineutraali jääkiekkojengi. Käydään kysymässä vähän lahtelaisilta, mitä mieltä ne itse on tästä ympäristöpääkaupunkiasiasta. Hei, anteeksi. No, kyllä se herättää tietynlaista ylpeyttä. Tää on aivan loistava juttu. Ihan kiva. Lahden maineen kannalta on se kyllä kova juttu. Tosi iso asia Lahdelle. Lahti kannustaa asukkaitaan kestäviin liikkumismuotoihin. Kävelyyn, joukkoliikenteeseen, hiihtoon ja erityisesti pyöräilyyn. Ja täällä pyöräilevätkin ihan kaikki. Lahdessa on ensimmäisenä kaupunkina maailmassa käytössä kaupunkilaisten henkilökohtainen päästökauppa. Päästöjään voi seurata kansainvälistäkin huomiota saaneella CityCap-sovelluksella. Jos tavoitteet alittuvat, voi reilussa Lahdessa saada palkkioksi uimalippuja tai vaikkapa palan kakkua. Tuhannen asukkaan Lahti on kokoistaan suurempi paikka. Se on ensimmäinen suomalaiskaupunki, jonka Euroopan komissio on nimennyt ympäristöpääkaupungiksi. Aiemmat ovat olleetkin vähän suurempia taajamia, kuten Tukholma, Hampuri ja Lissabon. Samastuttavan tarinan lisäksi Lahti tarjoaa käytännönläheisiä, lahtelaisia ympäristöratkaisuja Euroopalle ja koko maailmalle. Se on juttu, mistä Suomen kannattaa olla ylpeä, ja erityisesti lahtelaisten. Lahti tehty kestäväksi.